Kiitti spoilereista! Sit se naisen bimpsas tulee pira ja se jäbän dikkii. Sit se jätkä lähtee juokseen keittiö ihan hirveässä paniikissa. Mulla oli yhdessä vaiheessa kulli kullis. Kulli getti kulli. Siis sä teit itsellesi telakoitumisen. Ajattelin, että mistähän niitä saisi sitten lisää. En tiedä. Mistähän niitä saisi? No niin hyvä, kun Seppo selittää ja pakkari. Tarja tuulettaa saman pierroan samaa kotiin. Näyttelen niinku Charlie Dronsonia ja Han Solo ampuu. Eiku kär. Laitetaan vittu kaikille maassa. Let me want to fucking rock and roll. Eiku Venä? Kerro vielä Sami sitä pirajasta. Sekin kiinnosti enemmän. Se on jätkät semmonen juttu. Ei on kuullut taas kuukaus. On näin ajan hiekkaan. Kyllä. Kuukaus on taas mennyt ja te tiedätte mitä se tarkoittaa. Se kahvitauon paikka ja kahvitauon kysymysvuoro. Kalikalaani Sami. Se on nyt sul. Juodaan kerran kuukaudessa kahvia. Siihen se on aika pitkälti mennyt. Mennään reilu 3 viikkoa taaksepäin. Maailma menetti suuren taiteilijan Hore Giger. Onko se Giger? Se on Giger. Giger. Ja mä tiedän sen veijarin siitä, että se on tehnyt, siis se on luonut Alien sen olion. Mm. Ja se on tehnyt paljon muutakin kaikennäköistä tällaista. Mä luulen, että on aika paljon jengiä, jotka tietää just tuonna. Mm-hmm. Mä tiedän myös, että sillä on ollut muita juttuja, mihin se on, tai mitä se on tehnyt, missä se on ollut mukana. Mutta mä voisin miettiä, että mihin kaikkeen se on vaikuttanut. Eli siis se, että on pelejä, elokuvia, no musiikkipuolellekin, taiteessa varmaan. Eli oikeastaan niin kuin kaikki nämä 4 taiteen alaa lyhyesti läpikäyden, niin mitä te tiedätte, mihin se on vaikuttanut? Mitä on niin kuin, mun mielestä Jasonin puhe silloin, tai puhe, sun teksti silloin siitä oli helvetin hyvä. Se oli oikeastaan se, että niin kuin, mikä on se niin kuin, oma fiilis kyseisestä veireistä. Nyt tuli aika hyvin selväksi siinä jo, mutta just tämä, että sä varmasti tiedät tosi paljon kuitenkin sen, mitä se on tehnyt, koska mulla on se, että mä tiedän, että se on ollut Alien niin kuin juttu. Mä, tiedän, siis... mä luen nyt vähän, että se on ollut 2 pelissä mukana Dark Seedeissä joskus 90-luvulla. Joo, ne perustuivat pitkälti sen töihin. Itse asiassa Alienhän on ollut, siis se on paljon vanhempi. Mäkin tiedän vaan se tuota Kornin laula ja Mikkistä. Niin se Mikkistä, joo. No siis, Gigerin toi, se Alien design oli semmoinen, minkä Ridley Scotti, se oli Gigerin mukaan siihen suunnittelemaan sitä olentoa, ja Giger oli tehnyt sitä leffaa varten siinä vaiheessa niin kuin omia noita luonnoksia, mutta sitten Ridley Scott näki yhden vanhan Gigerin teoksen ja sanoi, missä on käytännössä siis on se... Niin se on se Necronom. Tässä menit? Stay tuned. Nyt kun päästiin aiheeseen. Dark Seedes puheen ollen, ne ei ollut hirveän hyviä pelejä. Ei ne ollutkaan. Mä muistan vaan tämän Kotelan, koska silloin mulla ei ollut mitään hajua ylipäätänsä, kuka ton on tuolla. Mutta toi mun mielestä omalla. Eli kun tuli puheeksi. Ah, no niin. Niin. Hore Gigerin Necronomicon. Tän kirjan mä aikanaan akateemisesta kirjakaupasta tilannut ihan silmittämään hintaan. Way back in the day. Okei. Okay. On juttuja. Tässä on aika paljon, tässä on Clive Barkerilta introduction. Mitä kaikkea siis Giger on tehnyt? Täällä on erityyppisiä hienoja designeja kaikista. Kaikin näköisiä. No. Tässä on vähän tätä Escher-mäistä. Onhan toi Space Jockeykin sen design. Oh. Space Jockey on sen design ja yksi juttu itse asiassa, mitä moni ei tiedä, niin Gigerillähän on yksi juttu semmoinen, että se kärsi tämmöisestä, se on se, muista sitä tarkkaa kliinistä termiä, mutta se synnyin ahdistus, jos on niinku vauvana jäänyt synnytyksen aikaa niinku jumiin, kun on ollut tulossa ulos ja on mennyt kuristua, niin monet ihmiset hän kärsii siitä aikuisiällä, että on niinku, tulee semmoisia paniikinomaisia ahtaalien paikan kammo, juttuja ja muuta, ja Giger kärsi siitä, sen takia
hirveästi Giganin kuvissa on näitä niin kuin ahtaita tiloja ja ei liikkumavaraa yhtään ja kaikki on aina niin kuin sumpussa ja jumissa jossa ja just paljon niin kuin, miesten ja naisten sukupuolielimiin keskittyvää ikonografiaa. Mä katson nyt, se löydän tästä sen kuvan, mistä se lähti. Itse asiassa toi on se, mikä on Darksi. Toi on se, mikä on taidikuva, siis sillä Amiga-aikana. Toi oli oikeasti tosi, se oli saatana magee kuva, mutta se oli myös samalla tosi ahdistava. Semmoisia ne Gigerin kuvat pääsääntöisesti on. Joo, se on hyvä juttu. Täältäkin löytyy just paljon niitä semmosia legendaarisia Gigerin kuvia. No sehän on siis, on ollut... pikkasen kun katon noita background-juttuja, niin tästäkin alkaa nähdä sillai... Joo, slaikat suussa. Se Necronom 4 taisi olla joku sen teos, mitä se on tehnyt, mikä nyt on periaatteessa se, mistä niinku Alien se otus. Mistä Alien niinku se otus on tavallaan tehty tai ollut tai sen pohjalta. Tai tässä on itse asiassa Emerson Lake & Palmerin levyn kansi. Jopi. No niin. Mm-hmm. Sieltä löytyy ja täällä on itse asiassa myös mielenkiintoisesti just siitä, että kysyt mitä kaikkea Giger on tehnyt, niin yksi juttu, mitä jengi ei aina saatu muistaa, on se, että Gigerhän oli hyvin tiiviisti mukana hyvin pitkän aikaa äärimmäisen vaivalloisessa leppoprojektissa, nimeltä Dune. Ai niin, se oli siinäkin jo. Joo, se oli siinä mukana aika tiiviisti. Ja näytän, mun mielestä täällä on se alkuperäinen. Se oli se Dune, se oli se ei julkaistu Dune. Se on alkuperäinen. Seis. Joo, se oli siinä aika pitkään. Mikä se sen kilipään nimi nyt olikaan, kun sitä rupesi sen tekemään? Mielestäni David Lynch, ei ole. En, vaan se kuitenkin sitä hän alunperin. Niin, Alejandro Jodorowsky. Se on itse asiassa, se on tässä. Niin. Eli tää on se alkuperäinen. Tää kuva... Sori, no. Niin. Näettekö te mitään nyt sieltä, jos mä näytän sen? Mut toi alempi, tos niinku teistä katsoen nyt... Ei taida tarkoittaa siitä. Ei välttämättä, niin siinä. Kuitenkin, jos te nyt saatte jotain selkoa siitä, niin tosta se lähti. Näin mä ainakin muistaisin. Ridley Scott näki ton kuvan Gigerin noista luonnoksista. Täällä on myös sitten näitä designeita, Scotti teki Dyyniin siihen silloin, kun se oli 17 miljoonan kerran. Anteeksi siis, Gigeri teki näitä designeja tohon no tässä on taas tässä syntymäahdistus. Näkyy aika hyvin, niin... No ihan kirja. Näette kirja. Kyllä on ollut monessa mukana. Niin tietysti Gigerhän oli niinku monella tavalla uranuurtaja siinä, että miten se just käytti sitä paintbrushia, eli sitä maaliasettoa. Mä en tiedä, miksi sitä sanotaan? Maalipys. Varmaan joku siellä tietää. Eikö se joku sutin. Niin sen mukaan mut myös sitten niinku teki tosi hienoja just kaikkia valostöitä ja niinku teräksestä ja kuparista ja muusta. Se on hassu itse asiassa, niin harva suomalainenkin tietää, että Suomessa on yksi Gigerin teos just siellä Harakkasaaressa. Siis Sabotage. Ja saappaat. Mä puhuin aika paljon siitä mun... Niin puhuit, totta, ne saappaat. Joo. Niin ne on siellä vieläkin. Joo. Okay. Kansi käydä sut kattoo, siellä on Big Ass Pair of Boots. Okay. Ja se on siis Giger ollut hirveä monessa mukaan, hirveä vaikutusvaltainen artisti ja semmonen oli hyvin semmonen yksilöllinen ja jäljittelemätön visio. Mm. Ja niinku mulle sellaisen oman itsensä löytämisen kannalta, niin oli ja on hyvin tärkeä kaifari. No sitäkin mä olisin pohtinut, että miten paljon se on sitten taas vaikuttanut just elokuviin, peleihin, mä tiedän, että on niinku jotain levyn kanssa. Siis sinne, että sitä on varmasti kuitenkin kopioitu, siitä otettu ihan sairaasti viitteitä. No. Ingen on puhunut just, että R-Typeit on ollut jotain japsia. Niissä on sitä samanlaista. Jos mietitään ihan Alienin designia, että kuinka paljon niin kun, kuinka käänteen tekevä ja ikimuistava, siis kaikki tietää miltä Alien näyttää. Ja sanoo sillä, että niitä siis se Alien. Niin tulee semmoinen selkeä mielikuva siitä hirviöstä, vaikka se on aina niin vähän sitä on muutettu leffasta ja sarjakuvasta ja muusta toiseen, mutta se on silti se tietty ydin designi siinä on aina ollut. Mm-hmm. Ja
osaltaan niin kuin paljon just tuossa ensimmäisessä Alienissa oli semmoisia käänteentekeviä juttuja, mitkä liittyy myös sit siihen käsikirjoitukseen hyvin paljon. Ja siihen, että miten itse asiassa, tämä on ihan mielenkiintoinen juttu, että miten nämä kaksi maailmaa sulautuu yhteen, koska Alienhän on niin kuin olentona, se on hyvin feminiini. Mm. Se on niin kuin hyvin naisellinen, vaikka se on, sit, se on niin kuin periaatteessa dick face. Mm. Että se on niin kuin massiivinen mm. lerssi. Mutta se on hyvin semmoinen sulava liikkeinen ja siinä on jotain semmoista, mitä mä nyt en osaa, siis toivottavasti en kuulosta kauhean sovinistiselta tai muuta, mutta hyvin semmoista niinku naisellista. Mm-hmm. Joo, siis mä ajattelin semmoista naisellista. Joo, niin, siis ainakin, siis, niin kuin, ainakin ykkösessä. Joo, kyllä se muuttuu sitten jossain vaiheessa. Mutta nämä näillä siis, ne on semmoisia vähän kissamaisia joo, niin olentoja kuitenkin. Ja sitten taas vastavuoroisesti koko Alienin perusajatus, koko se elokuvan syntytarina, miten Alien tulee. Ja tämähän on semmoinen tietoinen, siellä on tosi mielenkiintoisia juttuja, on käsikirjoittajilta, siltä joka alun perin sen teki silloin, kun se oli, mikähän se oli joku Space Beast, tai joku tämmöinen oli Alienin alkuperäinen, se oli joku siitä, Star Beast, tai joku tämmöinen. Ja yhden kohtauksen, jota, niin kuin, jonka puolesta se alkuperäinen käsikirjoittaja taisteli viimeiseen asti, oli se, että miten Alien saa alkunsa, niin se tuli siitä, että se oli kyllästynyt siihen, että kauhuleffoissa aina se murhaaja jahtaa naista. Se on aina mimmi piilossa jossain komerossa ja puukkoa tulee oven läpi ja näin. Se, halusi, se vaan halusi semmoisen niin kuin tunnelman miehelle, että mies menisi niin kuin näin. Ja. Koska niin moni kauhuelokuva metafora oli se mies niin kuin allegoria raiskaukselle, että mies dominoi naista. Ja. Miten Alien syntyy on käytännössä se, että mies... Varsinkin Alien ykkösessä, miten kaikki tämä koko homma lähtee alle, on se, että mies raiskataan suun kautta. Mm. Totta. Joo. Se oli se, siis se on semmoinen, tämä on täysin tietoinen, harkittu, rakenteellisesti ja temaattisesti kokonaisuuteen niin kuin erottamattomana osana sulatu asia on se, että koko Alien saa alkunsa Alien elokuvassa oraaliraiskauksesta, joka kohdistuu mieheen. Joten kun se yhdistää vielä sit siihen feminiimpään, saalistajaan, niin. Joka on joka osa-alueella niin kuin ylivertainen, mutta myös semmoinen varjoista niin kuin viekas ja älykäs ja nokkela, niin se asettaa mielenkiintoiseen valoon taas asiat, jotka kuitenkin kaikissa viihteessä, mitä onkaan olemassa, mitä teemoja käsitellään, ihmisyys, moraali, mutta myös sukupuoliroolit, vahvemman oikeus, heikomman oikeus, mikä ne määrittää, kaikki tämmöiset asiat, niin sen takia mun mielestä skifi on aina mielenkiintoinen lähtökohta mihin tahansa keskusteluun niin kuin yhteiskunnasta ja meistä niin kuin itsetietoisuutemme ikeen alla kärvistelevinä olentoina on se, että skifi on yleensä se, joka on käsitellyt ja pohdiskellut näitä asioita luotaavimmin, koska siellä on kaiken ytimessä on kuitenkin ihmisyys ja sen tarkastelu, vaikka se vietäisi sitten kuinka yli äyräiden. Prometheus, miten surkea se oli, niin kuin näissä kaikissa. No kun niin Prometheuksessa on justiin tätä 70-luvulla tehtyjä piirroksia, mitä on käyttänyt sitten Prometheuksessa käsittääkseni. Mä en ole nähnyt Prometheusta ikinä, mutta ilmeisesti siinä on siis hyvin vahvasti se, just se. On siinä sitä kiikermäisyyttä hyvin paljon. Mutta onkohan se sitten niin, niin tavallaan, että onko siitä joku tullut sitten vähän silleen, että no tehdään tosta vähän futuristisen? No, kiikerillähän meni tosi pahasti sukset ristiin näiden elokuvien taustavoimien kanssa. Se joutui haastaa aikanaan oikeuteen Foxin, muistaakseni. Mä en ihan varmaan siitä, että Gigerille ei annettu, Giger ei ollut tuolla niinku teksteissä, krediteissä, muistaakseni Alien Resurrectionin, eli Kuvosen teksteissä. Tai olisiko ollut AVP, tai minkä vaan se sillä, että sitä ei edes mainittu. Mistä kaveri kuumaverinen ja ylpeä kaveri, plus se on vittu suunnitellut. Et se olisi se, ei tää onkin, vittu onhan. Niin. Se tulee aina olemaan. Siis niin. Sitä voi niinku, niitä messinkiosia kiillottaa, kuinka paljon tahansa vähän hioa tosta. Ja se on vittu, se on Gigerin design. Niin toi on jotenkin vähän sellainen, että tosta niinku ihan tuntuu siltä, että Hollywood tavallaan vähän silleen, että tää on meidän keksimä juttu. Tää on meidän. Niin, no, sitten sellaiset pieni kaveri huutaa, että niin, sit halutaan niinku saada royalteja pois ihmistä, joka siis... Samanlainen se oli Terminaattori ja Harlan Edisonin kanssa silleen... Special Tax Harlan Edison! Sehän on krediittien lopulta silleen... Harlan Edison! Harlan Edison.
Mutta siis joo, Alien itsessään on, on niinku hyvin mielenkiintoinen. No, okay. Siis se on niinku kulminaatioteos kuitenkin, mikä kirjoitti monta asiaa uusiksi ja myös sitten vaikutti itsessään niinku ihan kokonaiseen genreen ja moneen elokuvan sukupolveen. Plus se vielä jäänyt juttu, että teki sen toistamiseen Aliensissä. James Cameron teki sen sitten. Sen elokuvan tulevaisuudesta ei luo, niin kuin siihen ei uskottu yhtään. Se oli hyviä storyja siitä, kun tuotantotiimi oli monelta osin sama, mutta ne halusi Ridley Scottin takas, mutta Scottilla oli siinä vaiheessa joku beefi tuotantoyhtiön kanssa, joten sitten tuli tämä nousukas James Cameron, joka oli just ohjannut joku vitun Terminaattori-leffan. Ja nyt se tulee ja Piraja kakkoset. Niin, ja Piraja kakkoset, kyllä. Niin, ne ei uskonut eikä luottanut siihen, eikä ne halunnut tehdä sen kanssa töitä. Se oli järjestänyt just jotain kuvausryhmälle just niinku tämmöisen katselun, että ne pääsis näkemään Terminaattori, eikä kukaan tullut sinne. Se on aika semmoista kylmää kyytiä, mutta sit niin, muutama vuosikymmen myöhemmin silleen, että who's laughing now? But Aliens on myös semmoinen elokuva, joka, jos miettii elokuvana, että kuinka paljon ne kaksi, just ykkönen ja kakkonen Alienit, on vaikuttanut sit kaikkeen. Se on suunnattoman suurta. Siellä on niin monta pientä, niin suurempaa, niin kokonaisuuden kannalta suurempaa, mutta myös monta pientä detailia, jotka on nykypäivänä ihan semmosia siis tietyissä genreissä, niin voisi sanoa, että sieltä se tulee ennemmin tai myöhemmin se juttu. Tai voisi sanoa, että just tää Simpsons did it, mutta voisi Aliens did it, Aliens did it. Aliensissa on kyllä hyvä, kun siihen tuli just Cameron pistää enemmän sitä historiikkia, sitä korporaation meidänkin. Mä tykkään itse asiassa noista, kun mulla on se boxsetti, niin Aliens, se Extended Edition, mikä on se joku 24, se on ihan helvetisti pitempi. Mutta se on pitempi just alusta. Et siinä tulee se, kun ne on siellä kolonisoitavalla planeetalla tai terraformattavalla planeetalla, missä on sit nyt sen perheen kanssa. Ja sit sitä, että miten niinku se toi... Mikä se on? Weyland-Yutani. Niin, Weyland-Yutani Industries, miten ne on niin kuin käsitellyt sitten Ripleyn koko tilannetta ja kaikkea muuta. Se on mun mielestä voi paljon mielenkiintoisempi leffa, koska se on paljon hitaampi se startti, joo. Backstory. Niin, backstory, sitten tulee paljon sieltä. Mutta, niin, siis Gigerhän on ollut äärettömän vaikutusvaltainen. Se oli ehkä enemmän sitten, että varsinkin Hollywoodin niin kuin spektrissä, niin se oli vähän niin kuin oman ilmiömäisyytensä uhri siinä, että se ei oikein saanut niin hirveästi saumoja Alienin jälkeen toteuttaa itseään, eikä... Species. Niin, Species oli yksi. Se on se, että suunnitteli sen hirviön. Se oli ihan hieno, mutta se on semmoinen niin kuin... Se on ihan paska. Mä en muista, kun siitä kannasta se oli hirveä. Mä en muista siitä. Mä en muista yhtään mikään. Ei siitä kannata muistakaan, kun näitä saa Henstridgi hinkit. No sitä, se on varmaan aina, mitä mä muistan. Se on aina, mitä kukaan muistaa. Paitsi se toinen juttu, niin. Että sit kun se on se alien form, niin sen nänneistä tulee semmoset jotkut köynnökset, jolloin se yrittää kuristaa Michael Madsenin tai jonkun. No miksei tulisi? No miksei tulisi, niin. Niin, miksipä ei. Niin. Ja okei. Okay. Mut joo, siis pelimaailmakin on varmaan vähän enemmän semmonen, että no Dark Seedissä oli mukana, mutta muuten toi on varmaan vähän semmoinen enemmän, että sitten on vaan jengi ollut silleen, että hei toi on Dark Seed melkein periaatteessa perustuu suoraan niihin piirroksiin. Niin siis Dark Seedissä on paljon vaan niinku taustalla on niin. Gigerin kuvia. Niin se on se peli Gigerin maailmassa. Joo, siis aika huonoja pelejä on. Siis ei vitu huonoja pelejä. Ei ole semmosia niinku muisteltavia. Seikkailupelejä, missä on aikaraja, jos sä et tee jotain tiettyä asiaa tiettyyn aikaan, niin se oli jo myöhäistä ja sä oot hävinnyt sen peli, mutta sä et tiedä sitä vielä. Eikä se peli kerro sitä sulle, se on vaan silleen, missä sit sun chanssi jo? Sä oot hävinnyt tän pyöri seuraavat 3 tuntia ympäri ja sä toteet, että sä et voi tehdä mitään ota alusta. Go fuck yourself. Dark Seedille huonoja pelejä. Piste. Tota, Cinemavare vielä, mutta vähän tämän paskaa. Se on Cinemavare. Niin, mut joo. Sitten oli muuta, mitä mä kattelin noita, niin tosissaan joku shooteri nimeltä Hellbound, missä mä en ole ikinä kuullut. Se oli tosi paljon sama. Siellä on semmosia vihollisia, missä on just vähän niinku, tiedätkö, sulle niinku alastamon naisen torso silleen, että silleen vaikka... Torso on ihan sikamen siis... shooteri, ja se on just sitä. Ja niin, sitten niin, oli... Kaikki tämmöset niinku alien-tyyliset just noi
vähän niinku sulautunut silleen niinku ihmismäistä ja eilenmäistä. Joo, joo, se haastattelu. Sitten oli toinen, mikä oli... Se on vähän Giegerin tyylinen. Galashell-tyyppinen, se oli, tai siis niminen, se oli ihmisten japsi. Jälleen kerran ylöspäin rullaava suutteri, sivulle jompikumpi. Mä oon joskus nähnyt tosta jotain. R-Typeistäkin on puhuttu, että siinä on se siis... No siinä on tästä samaa. Siinä on se, muistaakseni pääbossi vai mikä se on, missä semmoinen pitkä... Kontrassakin. Niin, vaan niin, siinä jo. Kontrassakin olisi vähän semmoista silleen, on siinkin vähän semmoista niinku wink-wink. Musta olisi hirveän kiva kyllä joskus päästä käymään siellä Giger-museossa. Ja mä oon niinku kiinnostunut koska siis, jos mä nyt oikein oon ymmärtänyt tämän, se on, että mä joskus luin siitä. Ja se oli mun mielestä silloin vielä suunnittelu, se on avattu. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, että se Giger-museo on siis, se on linnassa, jossain Itävallassa. Mm-hmm. Ja se on siis koko ajan linna, ja sitten siellä on tommonen tuolit ja pöydät ja kaikki on vedetty, eikö ne ole? Joo, siis kaikki on ihan Giegeria, niinku top to bottom, okay. Mutta siellä on sitten semmonen niinku siis toi... Miten mä aina... Mikä vittu on rollercoaster suomeksi? Vuoristorata. Kiitos. Mulle käy toi aina. Jostain jos vuoristorata ei pysy mun päässä, mutta siellä on niinku sisällä semmonen sisäinen vuoristorata, mitä pitkin mennään, ja sit se on joku semmonen... Se on niinku Giegermäinen vuoristorata ajelu. Linnan sisällä. Ei huono. Plus sitten olemassa myös, tai on ainakin ollut se Giger-baari, mikä on sitten kans tämmönen baari, joka on niinku top to bottom Giegeriä. Missä semmonen? Japanissa. On ainakin yksi. Joo, ja mun mielestä sit Itävallaskin on ainakin ollut, tai ollut Saksassa. Joo. Kävitsä ikinä siellä Tampereella siinä Giger-näytelyssä? Itse mun mielestä kävin, joo. Oh. Mä oon sellainen muistikuva ainakin, että mä silloin... Eikö siitä aika paljon aikaa? Muutama vuosi. Joo. Mä en olisi kuullut, että semmoinen oli. Kun Giegerkin oli jännä kaveri sillä lailla, että sekin pysyi jollain tavalla aina, niin kuin, vaikka kaikki oli jossain kontekstissa aina niin kuin nähnyt sen teoksia ja ne oli semmoisia mieleenpainuvia, niin Giegeri ei koskaan ollut semmoinen, niin kuin, ja se jotenkin undergroundissa aina pysyy. Joo. Mut kans niin kuin omasta tahdostaankin, että just joku vaikka niin kuin, Triptykon ja sitä edes tietysti Celtic Frost ja ystävyys Tom G. Warriorin kanssa ja kaikki näin, niin siis kun oli tehnyt Celtic Frost-ajoista muutama poikkeus lukuun ottamatta, niin oli tehnyt niitä kansia. Just Timon Gatterionin kanssa ei tehnyt, mutta siellä sitten taas Triptykoniin niin tehnyt molempiin levyihin, että mä en ole ihan varma tekikö siihen EP:hen kanne, mutta kuitenkin siis, että suht koht underground-osaston bändi niin, kuitenkin. Niin, mutta musa puolelle kyllä vaikuttanut. Siis kyllä paljon. Sitten just se, no Jonathan Davisin mikkiständi on se näkyvin, se on tosi hieno se ständi. Mukavan sellaiselle häiriintyneen. Siis se on niinku se seksikäs häiriintyneen. Mm-hmm. Se on niinku tosi Giegeri. Niin, se on tarkoitus. Kyllä. Se on niinku fucked up seksi. Mulle nyt tässä tulee enimmäkseen Giegeristä se, että olisi ollut mielenkiintoista nähdä niinku... Mä tykkään niinku Frank Herbertin duunesta ihan helvetisti. Mm-hmm. Sitten niinku kaikki se maailma ja se, kaikki tämmöistä on nyt sit piirtynyt siitä David Lynchin niinku versiosta. Silleen niinku se estetiikka ja tyyli. Mm-hmm. Se on tosi paljon suoria linjoja ja pitkiä käytäviä ja niinku siis se kohtuu skifityylinen. Se verran muuten huonolle. Se on kyllä. Mutta oikeesti ootteko nähnyt sen sen eikö toi se Dune se minisarja? Joo. Se oli mun mielestä tosi hyvä. Oli tosi parempi kuin se Giegerin piirroksia niinku siihen 74-luvun tai siihen Jorgosin Duneen. Olihan siitä tossa kirjassa. Joo, oli. Olisi ollut vähän erilaista niinku meininkiä. Jos te luulitte, että se Lynchin Dune oli hirveä shitshow, olen sitten nähnyt, että siitä Jodorowskin niin kuin, se jossain vaiheessa käsikirjoitus rupesi lähestyä semmoista puhelinluetteloa niin kuin kooltaan. Oli 14 tuntia niin kuin matskuun kuvattu silleen, mikä oli periaatteessa ihan sen mukaan ihan essential. Niin kuin 14 tuntia. Siis onko se siis sitä tehnyt silleen? Ja onko se sitä niin paljon tehty? Joo. Se on erikseen. Käytettiin ihan helvetisti rahaakin vielä. Mm. Harmi vaan toi aika näin HBO:ta. Tossa on ollut hyvä. Niin, 14 episodi. Mm-hmm. 14 episodi suoraan Netflixiin. Mm-hmm. Ship it. Mm-hmm. Suoraan roskiksi. No siis kaikki aika pitkälti meni suoraan roskikseen. Giegeriä vähän aikaa.
pyöritteli siinä kanssa yhteistyötä Lynchin kanssa, mutta ei oikein niin kuin... Niin meni käsittääkseni sopimus. Joo, ei ollut samanlainen näkemys niin kuin Dunesta sitten. Mutta nämä olisi ollutkin sellaisia keskusteluja, vittu, kun olisi ollut kärpäisenä kärpäisenä, kun David Lynch, siis... Tai no, mikä no, Ida de Laurentiis niin. Ja toi tota, Giger ja... Kaikki siis... toi koomikko samassa huoneessa ja sitten tulee kuin taiteellinen erimielisyys. Lynchikin on kyllä hieno mies. Tota... Se on vaan hauska, kun Lynch ei halua puhua Dunesta enää ikinä. No jännä juttu. Aina kun siitä vaan kysytään sille, mitä mieltä sitä? No Dunes. No, koska Dune oli aika... Oletko sekin kattonut Dune? No, on mielestäni. Tästä minun vaan eksynyt katsoa sitä loppua. Muista. Danzigillahan oli toi kolmas albumi. Tuli vaan mieleen. Tuli pakko katsoa, koska muista, että Danzigillahan oli kans. How the Gods Kill. Oli kans toinen. Mä jopa tykkään Dunesta, mutta muutakin tuntuu välillä, että se tuntuu, kestää vaan kuukauden. Leffoksi laittaa päälle. Hirveä arvo tietää, että toi karkassi Hardwork ja Giger. Joo, itse asiassa toi ei näytä ihan suoraan siitä, mutta joo, tässä nyt joku nettisivu on. Tässä just juttuu siitä. Että, ja sitten oli tosissaan toi Tryptokoni. Eparistera Daimones. Ja sit on kans meillä on Josh Montasen uusi. Oliko Virtsa Sharks? Kyllä. Mitä? Virtsa Sharks. Pitkät on piuhat, mutta ei häättää kun läpät on niin hyvin. Niin. On hyvin kato. Tulee iskee kovempaa. Niin iskee. Takaa vaan se on isku. Mut se oli kyllä silloin kun kuulisit Gigerin kuolleen. Mulkin tuli siis ihan niinku jotenkin turrutti. Kyllä se on tota... Aina tämmösiä hetkiä tulee mietittyä sitä, että et, tässä iässä kun nyt on, ja siis niinku nuoria kundeja ollaan, niin, mutta miettii sit sitä, että kaikki ne sankarit tulee, ellei niinku sattuisi kupsahtaa huomenna, niin tulee näkee ja kuulee sen, että kun kaikki sankarit kuolee, niinku ne omat, ne personal heroesit, jotka on vielä niinku kicking and screaming ja näin poispäin. Et. Se on raskas ajatus, silloin kun se pääsee joskus yllättää, että... Elämän sykli, hei! The circle of life! Elä sen vastiin. Kyllä. Mut niin, tai sanotaan, että oli tos paljon uusia asentuja, esimerkiksi mä en tiennyt, mitä se on kaikkea tehnyt. Ja... Se oli monessa mukana ihan loppuun asti. Mä en oikein saanut aikaiseksi, mä en niinku oo sillä lailla halunnutkaan kanssa tietää, mutta mä ymmärsin, että se... Eihän se niinku heikossa hapes ollut tai mitään, siellä oli mun mielestä tulossa siltä uusi näyttely ihan just ja okay. Se oli niinku paljon projekteja, kun siis mun mielestä jossain luki, että se oli siis, luki, että se stand and fall, että se olisi niinku pudonnut niin jostain. Niin, mä en tiedä, putosko se vai kaatunut? Niin. Että mitä sitten niinku ylipäätään, että jos se oli kaatunut, niin että onko se niinku nuppi asfalttiin, tiedetään, että siinä voi käydä, niin. Jos on tullut vaikka joku kohtaa, sit vai onko se tippunut, mä en tiedä. Mä niinku pärjään ilmoista tietoa, ei se siitä ole, mutta se oli paha paikka. Aina väliin tulee tommosia, että se tuntuu ehkä hassulta sanoa, mutta niinku, just muutaman kerran, kun on tapahtunut jotain tollaista, että just joku niinku, heikko sankari on lähtenyt, niin sit tulee semmoinen omituinen itsetietoisuuden hetki, että sä katot ympärille ja se, mutta mikään ei ole niinku muuttunut. Tuntuisi vähän silleen, että mut hetkinen, aurinko nousee samalta puolelta niin kuin aina. Ja miten, niinku, miten tämä maailma pyörii edelleen. Mä tiedän, että ehkä kuulostaa tyhjä, mutta tulee semmoinen, että nyt on tapahtunut jotain niinku peruuttamatonta ja todella siis niinku merkityksellistä ja tosi vavahduttavaa. Mut status quo on pysynyt ja siitä vaan tulee semmoinen tunne, niin kuin tälle syvälle ytimeen, että niin kuin, tämä ei ole oikein. Nyt jonkin asian olisi pitänyt, auringon olisi pitänyt nousta niin kuin eri sävyisenä ja lintu olisi pitänyt lentää väärinpäin, niin kuin teistä tämän yhden päivänä. Ja... Sä oot tosi hyvä. Ei universumin väliin. Ei. Paitsi Prometeuksista. Koska se oli huono. Prometeus oli kyllä oikeasti huono. Siis okei, sitäkin leffaa voi analysoida hautaa asti, mutta siinä oli silti niitä perustavallisia idioottimaisuuksia, mitä ei voi niin kuin, katsoa läpi sormien. Sä et voi katsoa sitä leffaa silleen, että okei, sä oot joku vitun space-meribiologi, ja sit sä näet jonkun vitun muumioituneen ruumiin, sä lähet juoksee pakoon, mutta heti kun sieltä tulee se kullimato, niin sä menet suurin piirtein antaa pusun sille. Et,
Ei näin. Niin oli kartoittamasta luolosta yhtäkkiä, niillä ei ole mitään hajua, missä on. Niin. Okei. Okay. Eikä se yhtään näyttänyt epäännyttävältä se yksi niiden kaveri, kun se tulee vittu jalat käännetty pään ympäri vittu syystä. Ei, mutta sehän on ok. Karpoo. Joo. Sillä on vissi joku ongelma, minkä on valmiina. You look kind of zombie-like. You okay, brah? Se oli aina se zombi koko leffa. Se ei sitten selitty, miksi se oli zombi. For no reason. Just for the lulz. Saita varmaan sit kannattaa. Se on ihan vitu hyvä leffa. No niin, mä en päätä. Niin, mutta olithan se puistopodcastissa. Jossain jäänyt. Jossain Prometheus-lokki kuulutaan. Prometheus-lokki. Oi voi voi. Fuck you guys! Kakao! No toi ehkä lokki. Oli. Tosi hyvä. Toi lokki. Oi lokki. Kakaa. Mä saan hyvän kiikeripläjäyksen. Mä arvelin, että sä kysyt tätä. Sä annoit silloin edellisen podcastin aikaan, niin sä annoit sen semmoisen pienen indikaatti. Mä jotenkin arvelin, että sä ehkä säästelet tätä. Joo, oli kaksi kysymystä, mutta toinen oli tää, koska mä halusin niin kuin myös tietää. Mut ja kerropa ihan uutelijoiden nimissä, eli sä nyt haluat säästää sit seuraavaa rotaatioa, mihin kestää aika kauan, aika monta kuukautta. Mikä se sun toinen kysymys on? Koska tulee J. Bieber's Necronomicon. Toinen kysymys liittyy ihan vaan peleihin ja hyvä, että kysyä sitä, koska en tiedetä videopeleistä yhtään. Tossa on muuten tää mun all time favorite, tää mikä on Celtic Frostin levyn kanssakin toi, missä paholainen käyttää Kristusta ritsalla. Tää on tietenkin. Mikä se on se alempi? Onko siinä joku niinku se on niinku samaa teemaa, mutta siis tää niinku siis 101, 102. Okei. Se teki paljon noit niinku check. No on semmosia niinku sanotaan, että pikkupoikana, jos noista olis katsellut, no on just semmosia pikkutuhmia, kun silleen, että hitto, tossa on naisen kyllä ja tossa on naisen rinta, mutta vittu tää on häirintynyt tää kuva, mutta silti ne on semmosia siis seksikkäitä kuitenkin. Mm. Ja siis jotenkin hyvin, siis, niinku, nää on hyvin niinku inhimillisiä. Mm. Mut se on, kun se on se biomekanoid juttu. Paljon just sitä, siis tää Henry Rollinsilla jotakseni Park, tota, Animal Park Machine osasta, niin sitä ja just sitä niinku meidän elämää nykyään entistä enemmän hallinnoivaa ristiriitaa, että kuinka paljon me ollaan suorittavia rattaita koneistossa, kuinka paljon tuntevia oman polkumme valitsevia itsetietoisia sielun omaavia yksilöitä. Missähän on? Niin. No itse asiassa mulla on kolmaskin kysymys, minkä mä olisin voinut kysyä. No mikä se on se toinen? Se liittyy peleihin. No kun mä en luoda sitä. Siis se toinen peleihin ja se on peleihin. Mä en nyt löydä sitä suoraan, sitä mun luotan nyt. Sun piti myydä mulle jotain kysymyksiä. Aine, haluat sä ostaa kysymyksiä? Joo. Mulla olisi tästä yksi hyvä. No, kerro nyt mikä se olisi toinen. No, mä en löydä sitä, otan nyt. Siis hetken sä kysyit tän Giger-kysymyksen, sulla oli kaksi vaihtoehtoa. Joo, sä kysyit Giger-kysymyksen, koska sä unohdit sen toisen. Ei, koska mulla on se täällä jossain mun Driven syöväreissä. Jos me oltais sieni valtakunnassa, niin kuka ois Mario, kuka ois Luigi? Kato, sä olisit Luigi. Onks teillä koskaan Mario? Mopo? Mikä oli Toad? Toad. Ai se pitu Bowser sanoa. Bowser? Ai, mikä olis Princess Peach vai? Joo. Niin sillä on syytä kyllä, että sun piirretään hirveän usein. No on perkele poistunut. Tutu. Se on eri asia. Ai. Tutu ja Mekko on ihan eri. The reason that you know this. Princess Peach. Mikä se on sitten? Suurin piirtein. Se oli sitä, että mikä on, mitkä on niinku mielenpainuvimpia pelimaailmoja oikeastaan. Mä nyt tiedän, mitä sä vastaat varmaan jo, mutta siis semmonen no minä tykkään Mass Effectit. Mitä se kysymys oli tosi? Siis se oli lähinnä vaan niinku, että mielenpainuimpia pyruule noita pelimaailmoja semmosia,
jos mennään niinku ihan lapsenkenkiin, että missä haluaisi asua? Mä mietin tota, että siis niinku Tamriel tulee itselle mieleen, mutta en mä niinku, okei, mä olisin varmaan vähän niinku eri lailla built, jos mä asuisin niin, siellä. Niin, mutta siis se, että niinku, totta kai Skyrimistä voi digata, siis pelimaailmassa on tosi magia, mutta se, että jos mennään niinku oikeasti niin syvälle. Sitten lähtee jotenkin sunnuntaikävelylle mettään ja sitten vittu rauniat ja Oblivion Gate aukestoa. Niin, oh fuck, defer! Niin, niin. Mutta se varmasti tarkoittaa, lähinnä se, että jos mennään niin syvälle, että sä haluaa, siis onko semmoista pelimaailmaa, missä on että jos sä voisit muuttaa näin kaiken, niin sä voisit asua siellä. Eli semmoinen, mitä mä nyt sanoisin, että se olisi sun oikeasti sun maailma. Jaa, hyvä kysymys. Mutta ihan varmaan kysymys, kun toista. Mm-hmm. Sitten kun ollaan unohdettu sen, niin sitten niin. Se on oikein tämä S-sydäytyksenä. Koska sitten mulla oli kolmas kysymys vielä, mutta sen mä olin unohtanut, että mulla oli jo kolmas kysymys. Mutta sitä mä en edes paljasta. Koska mä olin se parista HS-kartista. Ei vaan oikein. Ei voi sitten treenata HS-kortteja valitettavasti. Ja sitten itse asiassa hauska juttu, mistä puhuttiin tuossa, kun käytiin syömässä. Tervetuloa teillekin, ystävät sinne. Tästä tulee nyt vielä sitten, tähän tulee nyt uusimman podcastin kanssa, mikä kuuntelee senkin eläimet. Ja sitten kahden viikon päästä tulee toiseksi viimeinen podcast ennen kuin mennään kesätauolle. Ja sitten ensimmäinen heinäkuuta tulee viimeinen podcasti ennen elokuun puoliväliä suurin piirtein, lähdetään sitten pidetään vähän kesälomaa, mutta silloin tulee myös sitten kahvitauko, Viteo, joka on sitten, no se on nelipelin viikon video ennen kuin lähdetään laitumille vähän lomsuttaa. Ja meitä vuorossa, minä. Joo. Muista pitää se. Ei, mutta itse asiassa tässä oli se, kun mä en koskaan selittänyt sitä, että miten mä niinku arvoin nää. Ja kyllä tää on mun super scientific juttu, se meni sillä lailla, että mä ensimmäinen jaoin, että on karvoklaani ja kaljuklaani. Ja. Heitin kolikkoon, ja. Tuli karvoklaani, eli Mika ja minä. Ja sit mä heitin kolikkoon, että se on sillä että nyt okei, ensin se on siis karvoklaanista, eikä se oli Mika. Sit mä heitin meistä kolikkoon, sit se oli Mika. Ja. Sit mä olin, että okei, sit kaljuklaanista, nyt niinku perässä toinen, ja. Heitän taas kolikkoon, osu sinuun. Ja sit jäljelle ja Sebo ja minä mä heitin meistä kolikkoon, että kumpi. Näin. Okay, no niin. Eli oli I had science here, science, you see? Science, kyllä. Kyllä. Well played, niin kuin sanotaan. Näin on. Pitäisikö me olla tässä vielä, tiedätkö, jossain pihalla? Aina minä aletaan siis pihalla. Siis ihan pihalla. Ihan pihalla. Ei siinä se huono idea. Kyllä se voisi, miksei. We have the technology. Tämä on vielä tämä kelipas lähtee. Niin, ihan hyvin. Voidaan mennä tuonne, tulee taas 7 tunnin podcasti, kun saa vähän höpönassu juomaan ja sit alkaa, mitä mä oon selittämässä? Että, eikö? Niin joo joo, siis sit jos saisit hieman juven, niin. Antero saa taas toi tulee. Antero terkkuja. Ja riippu mun vanha kämpä. Ja hei! Te näette sen jo, mutta muistakaa, että nelin pelin kesämiitti on 14.6. Kaikki on puistossa. Ollaan kesämiitissä. Tukaa sinne. Nähdään siellä. Me ollaan siellä. Ossakin siellä. Se oli kahvitauko. Hyvä kysymys. Giger, rest in peace. Never forget. You are the man. Always will be. Ja nauttaa kastiketta. Kun joo. Keskustelu on aihe, mutta joo.